Siis Emmi, nyt me mennään tonne pihalle. Ja tässä on toinen puputti. Tässä on kaikki välimat. Täällä on huorittu. On saanut täältä kaikki oksat. Noin tavarat kaikki, mitkä tulee niinku tuohon aitokseen. Se ei ole vielä läheskään valmis, koska sitä ei ole vielä aloitettu. Täällä on mun toinen puputyön. Tarra. Ja tässä on Hugo. Nyt mä annan niille tästä salaattia tai joku. Mä annan tän aika kokonaan, koska nää ei ole pihalla, niin Hugo on oppinut käyttämään vessalaatikkoa. Kun tää mun kamera on vähän huuruinen sen takia, koska täällä on vähän viileä. On nyt vähän vaikea ottaa näitä yhdellä kädellä. Miten on nyt niillä molemmilla on tossa pörrän. Ja jos lisätä tonne veheinään, mutta mä en kyllä ehkä tulle. Ja täällä on tullut toiselle tälle heinää. Ja sitten mä aloitan tekemään sitä häkkiä. Noin, siinä on nyt tuolla heinät. Ja tähän tulee siis sille toiselle heinät tuohon heinäkoriin. Tuohon. Sitten tulee noiden kokonen, ei mikään hirveän iso. Tossa on kaikki tavarat, mitä sinne tulee. Tässä on parit lelut. On tämmönen joku keppi. Ja sitten tulee just näitä ja tommonen ja 2 koppia tää ja toi. Tuohon tulee. Täällä on kaikki ruutireksit, mitä me käytetään. Okei, mä vaan saatan hakea kesken kaiken lisää. Mut siis tänne tulee rutireksia, heinää ja purua ehkä pikkasen. Tähän tulee rutireksia, tähän tulee pohja ihan pohjimmaiseksi. Tämmönen. Ja tänne tulee sitten vaan rutireksia, purua ja heinää. Ja tässä on parit vessaverirullat kanssa. Mä heitin tonne. Tää saattaa mennä sinne tää ruokakippo. Tää laitetaan johonkin kulmaan. Sitten päältä tulee kaikki ruokakipot. Tämmöset. Sitten otetaan tästä juomapullo sinne. Katsokaa kauis noin siepä. Joo. Mä annan iskalle nippusteita ja kattelen täällä. Ja iskalla ottaa noita nippusteita. Mut mä voisin löytää nyt vaikka tän heinää. Täällä on meillä heinät ja tämmöset. Niin mä teen tämän heinähäkin. Tässä on nyt tää heinähäkki, siitä tuli aika täyteen. Täällä on meidän puputtimme. Noin. Täällä on vähän pyykkipoikia, missä sattuu pitämässä tätä kiinni. Niin kuin näitä. Et mistä aukee. Mut siis nyt mä en saa avata tuota. Noin. Mut siis toi ei mennyt mihinkään. Ja tää saattaa tulla jonnekin ehkä. Niinku ehkäpä tähän kiinni, jos mä saan ton. Näin. Mut siis nyt mä rupeen järjestelemään tätä. En mä kyllä tiedä minkä takia mä laitoin tuohon pyykkipojan, mutta saa nyt kuitenkin olla tossa. Ja tässä on tommonen pikkuinen klipsu. Ja sit kun mä löydän sieltä, tai siis sen yhden kunnollisen klipsun, niin sit se tulee tuohon, mutta mä en oo nyt löytänyt sitä yhden kunnollisen klipsua, vaikka mä yritin etsiä. Niin. Ja joo.
Mut siis tää ei oo tästä kohtaa millään muulla kiinni kuin vaan niillä pyykkipojilla ja sitten täältä tää ei aukee eikä tuolta. Mut nyt mun pitää varmaan hakea sakset ja noita. Näitä nippusiteiden noita törröjä tai näitä. Niin leikata. Menee 2. Noin. Mä hain sakset ja mä rupean leikkaamaan noita. Ja näin se on noita helposti joten. Mä pistän noita tuohon maahan. Täällä näitä on. Ihan riittävä määrä. Tässäkin on. Tuoltakin sisäpuolelta mä noin leikkaan vasta vikaksi. Nähdäänkö? Noin. Nyt mä oon ottanut noin pois ja käännellyt näitä vähän teräviä reunoja semmoisen paikkaan, missä niitä, ettei niille pupuilla voi käydä mitään. Näitä paria vielä mä tai itse asiassa nää tarvii. Mites mä tulin keräämään täältä näitä. Näitä oli vissiin joku 3 vai 2. Joo, niitä oli 2, koska se joku on 2. Jotka mä näin löysin ton verran käytettiin nippusteitä. Okei, tässä on ihan kaikki. Kaikista. Tai tässä on useamman yhdestä. Saattaa olla. Tai jossain. Ehkä yhdestä saattaa olla muutama muukin. Ja näin. Mutta nyt mä rupään siis tossa sisustamaan tuota koppia. Ja ekaksi mä laitan tämän kopin. Ja syy miksi, niin koska helpoin ja nopein. Mä just mietin, että pistäisinkö mä sen tähän vai pistäisikö sen tonne. Hengellisen tän toisen tänne. Ja sitten toisen johonkin muualle. Koska mä haluan, että niillä on 2 koppia tähän. Tää olisi ehkä vähän parempi tuohon toiseen, mutta no, näin se pitää. Mä en osaa laittaa tätä kameraa mihinkään. Ei. Näin. Siis nyt mä laitan tän tähän jotenkin. Noin. Ja älkää välittäkö, kun täällä kuuluu semmosia outoja maukumisia. Mutta ne on meidän kissamme. Tähän tulee uusi paalinaru. Noin mä ehkä leikkaan nämä tämmöset. Paitsi ennen kuin noita hirveästi järsi. Ja mä toivon, että näitä kallereitakaan ihan hirveästi järsi. Joo. Seuraava, joka tulee luutireksi. Siirrän nyt noi tohon. Toi on tossa. Noi saisit olla tuolla. Kiitos. Mä otan tän kopin, koska tässä on luutireksit. Mä otan ton kopin tänne. Ja näin. Hyi, toi piti semmos hieran viimeksi äsken vähän aikaa. Tai vähän niin kuin semmoista. Ja mä toivon, että en oo kaiken aikaista vaan tässä pesässä. Noin. Ton enempää mä en tohon pesään laitakaan ruutireksiä, mutta mä jätän ton tohon sille hetkeksi. Ja nyt mä haen vielä pikkasen heinää, koska hän täällä maukuu.
Niin, hän on siellä, mutta tähän mä en nyt saanut vielä toista. Nyt mä nyt tyhjennän tänne. Tuolla ei ollut yöllä vessalaatikkoa. Ja me tyhjennetään tämä tuonne kompostiin aina. Ja sitten mä pistän tuohon uudet purut. Ja tuolla pari munaakin näköjään. Ja näin. No niin, sitten vähän huuken touhuja. Ja niin tämän nimi on siis huuke. Tuo on pörrä. Oho. Ups. Nyt pois. Se on vähän villi. Pistän tämän vessalaatikon tuohon vesikopin niinku viereen. Pistän sinne pikkasen rutiräksiä. Ihan vaan maahan. Eli tuon verran, tämän verran. Saavat sit siinä peuhata. Noin. Noin niin. Sitten mun pitäisi saada tästä tämä tuonne. Mä en saa kun mä kuvaan. No niin, nyt tää häkki näyttää tolta. Tämä tältä, koska mä sain sen pupun tonne häkkiin. Tai tonne. Ja tää on semmonen, että se syö noit kalterit. Ja sen se on kasvasta eilen, että semmonen on kivaa. Nyt tää heinähäkki pitäisi saada jotenkin tähän. Nyt mä en pissäkään sitä kyllä. No niin, nyt puputti tänne. Oho. No, kyllä. Ei se. Eipä tuo mitään haittaa, koska olikohan tää on täältäkin. En mä katso. Tulee työ. Joo. Noin. Siis tossa on nyt tuo heinähäkki ja tätä mä en laittakaan tonne, koska toi on noin täys muutenkin. Muutenkin. Ja tykkää paljon enemmän kuin tosta, koska siis ei saanut tossa liikuntaa. Se syö noin rutieraksi, vaikka ne ei ole tarkoitettu syötäväksi. Vaan ne on tarkoitettu. Tonne. Mutta aika paljon setuttuja hajuja. Ja uusiakin. Mutta nyt kun se vähän tossa on ollut, tai vähän aikaa, niin sit se varmaan rupeaa syömään, mut mun pitäisi laittaa tuolla tämä vesipullo, joten mä en oikein tiedä miten mä laitan sen, niin mä varmaan sanon äitille, että laittaa sen, koska mä en oikein tiedä miten se voisi laittaa. Tai ei ole vielä keksinyt. Siinä. Nyt. Mutta tällä tämä häkki näyttää. Ja ylhäällä päin. Täällä.
Ja siis tän saa auki. Ja tän saa tästä auki, mutta mä en nyt halua avata sitä. Koska toi on tosiaan oven suussa. Nyt mä pistän tän kiinni ja käyn sanoa äitille ja haen kauraa tolle.